pitäisi olla tänään pilvistä ja maksimilämpö 3–14 astetta. Huomenna päästään 20 asteeseen ja aurinkokin näkyy. Katsotaan missä me ollaan. Tuolla on kuulemma joku risteys, missä piti mennä itään, ei pohjoiseen tai jotakin. Lapin maastopyöräreiteistä parhaimpiin kuuluu Utsjoella kulkeva polku Mieraslompolosta Pulmankijärvelle. Reitti kulkee Suomen laajimman Kaldoaivin erämaan halki. No niin, saat ihan niitä kivikoitakin. Vanhoissa kartoissa reitti tunnetaan myös Tykkipolun nimellä, koska saksalaiset sotilaat käyttivät reittiä aikanaan huoltotienä. Sittemmin reittiä ovat pitäneet yllä poromiehet mönkijöillään ja maastoautoillaan. Pyöräilijän reittiä sävyttävät täällä tuhannet ja taas tuhannet kivet. Ei tää oo paha. Tää on oikein kiva ylämäki, tämmönen pikkunäppärä. Tosi hauskempi tää on todennäköisesti toisinpäin. Noin 70 kilometrin mittainen polku lähtee nousemaan aluksi tunturikoivikkoa, mutta pian maisema avartuu ja muuttuu puuttomaksi tunturiylängöksi. Siellä on liukkaita kiviä. Takana on tämmönen. Alamäkeen paukuttelin menemään kohtuullisen reippaasti siinä ja sitten kun piti sen puroylityksen jälkeen lähteä jatkaa polkemista, niin kumihan oli löysää ja siinä mitään voi. Sillä se teki. Ensimmäinen ajopäivä tuo mittariin noin 30 kilometriä. Sekin matka imee miehistä voimat, mutta komeat maisemat hivelevät silmää ja mieltä. Toisen ajopäivän aamuna polku nousee reitin korkeimmille huipuille. Nousut ovat todella raskaita, mutta laskut sitäkin vauhdikkaampia. Nyt ollaan Kaldoaivin huipulla. Pikkunen ylämäki ja taas alaspäin, alaspäin, alaspäin. Se oli ihan hieno. Kaldoaivin noin näkymät oli ihan mykistäviä. Sitten se autius, mikä tuolla on tuolla keskemmällä aluetta. Se on hienoa. Ehkä parasta oli tää Kaldoaivin erämaan laajuus, että näin iso alue on näin alkuperäisessä kunnossa vielä. Se oli se, mikä siinä jäi oikein mieleen. Islanti siitä tuli mieleen. Reitin loppupuolella maisemaa hallitsevat pystyyn kuolleet ja lahonneet koivut. Tunturimittarit ovat tehneet täällä tuhojaan ja muuttaneet näkymän varsin synkäksi.
Viimeiset 15 kilometriä reitistä on loivaa laskua alaspäin. Niinpä toiselle ajopäivälle kertyy kilometrejä reilut 40. Mutta kun Pulmankijärvi viimein ilmestyy näkyville, on tunnelma ajoporukassa korkealla.